ilmasta tekemään. No. Se jossain. Ei. Älä mun hanskaa. Ai sun hanskaa. Mun hanskat. Ja mun kengät. Sun luona. Mulla on sun kengät. Kevin! No, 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 my shoe. My shoe has been sold. Hetken alkaa niinku mielenterveys laskemaan tässä lähtien. Kunnes aamu koittaa taas, niin se on sellainen huhtomomentti kaikki. Mitä on oikeesti pehmeä? No, sä oot pehmis. Mulla tuli mieli ihan sikapihmistä. Ihan sikana. Ha? Joo, hän vaan puhtaa. Jee, mutta ei se nyt hirveästi. Täällä ollaan hulluja. Niin, pikkusodaa täytyy suojella, kun se pelottaa. Onko toi on toi? Toi on best ever oikeesti. Joo, me tiedämme. Minä katson tätä. Minä katson poing. Jos katsotaan toi Pixarin. En muista monet, mutta se on ihan sikaisesti. Ja mä tiedän ton myös, koska mä oon nähnyt ton. Eikö se ole Monster ollut? En mä muista, että Pixarin paras filmi ikinä, toi on best ever. Ai minun. Ängstää. Pitää olla käsinellä. Ja niinku yritä flipata kaikkea, mihin mä käsiin. Ängstään yhdellä käsinellä. Silleen kuinka korkealle saa top. Minkä? Silleen se. Kaunis! Mä haluan, että menee silleen. Se on niinku mukaan. Tässä on tehty tää toinen joo. Ai, mutta on niin kiva kuvata nyt koko ajan jotain. Jos mä istun, mä oon loppuun. Niin vaikka mä kuvan sua. Mä en pysty koskittyä laulaa. Ei! Se on minun kenkä. Okei, oota. Se kenkä on niin hyvä tunne. Anna tänne. Mun kengä. Ai minä? Ei juu. Paska mä ihan. My precious